tyylys, YouTubettajat ja muut ihmiset. Me ollaan Hevosmiesten Kilta ja me ollaan saatu postia meidän faneilta. Ja tämän postin sisältö kuuluu seuraavanlaisella tavalla. Mä haluan lukea teille ääneen, koska se huolestutti meitä hyvin syvästi. Sakapere kirjoittaa. Muutama kuukausi sitten fanit usko vielä teihin. Ja ne usko, että teillä on vain jotain teknisiä ongelmia. Ja sen takia te ette pysty tekemään jaksoa. Mut ei enää. Täällä ei ole enää yhtään fania, joka uskoo, että aiotte tehdä sen jakson. Itekin kävin varmaan vielä 1 KK sitten joka päivä katsomassa, että onko jakso ilmestynyt, mutta ei. Myöntäkää suurelle yleisölle, että te ette aio tehdä sitä jaksoa, tai sitten laitatte sen viikon sisään. Jos laitatte, niin kiitos. Mutta jos ette, niin haistakaa vitun kusipää. Mä haluaisin nyt kommentoida vähän tätä postia. Ensinnäkin, Sakare, ime mun kyrpää. Toiseksi, se jakso on kyllä tulossa. Meillä on tosiaan ollut jonkun verran teknisiä ja muita ongelmia menneisyydessä, jotka on johtanut siihen, että se on ikävä kyllä myöhästynyt. Ja voisi jopa sanoa, että se on myöhästynyt kohtuuttoman paljon. Mutta fanit, korvauksiksi tästä myöhästymisestä, meillä Hevosmiesten Killassa on teille suunnaton yllätys. Nimittäin teitä saa uutta jaksoa vielä kenties muutamaan kuukauteen. Ja se johtuu siitä, että me ollaan todella perfektionisteja sen suhteen. Sitä on odotettu niin kauan, että siellä on pakko tulla täydellinen duppaussuoritus. Ja sitä siitä myös tulee. Mutta tää yllätys, mikä meillä teille on, on seuraavanlainen. Marraskuun 1. päivä. 1.11. YouTubeen ilmestyy jotain niin käsittämättömän siistiä, että te ette tuu edes ymmärtämään, mitä vitun magea juttu se on. Joten jokainen tämän videon katsoja, mä toivon, että te tuutte YouTubeen ensi kuun ensimmäisenä lauantaina, 1. päivä marraskuuta, ja tsekatkaa, mitä meillä on teille tarjottavaa. Kertokaa myös vähintään 3 teidän kaverille tästä. 3 kaveria kertoo 3 kaverille, 3 kaveria kertoo 3 kaverille yhteensä. Se videon katsoo ekana päivänä ehkä 9 ihmistä. Joten marraskuun 1. päivä kello 20.00 jotain tapahtuu. Mitä? Se selviää silloin. Syökää ristorantteja, vetäkää kokaiinia. Ja kyllä se jakso joskus tulee. Mä lupaan sen teille. Mä oon hopliitti, tää on lumppari, tää on kuha, tää on kiintiö muija ja tää on random homo. Adios. Miksi mukaan ei kommentoinut, kun mulla oli syntymäpäivä? Fanit ei voi jättää mua rauhaan! Kaupungilla mä en pysty kävelemään 2 metriä, niin joku tulee kysymään, milloin se jakso tulee? Milloin se jakso tulee? Vittu ei tule ikinä! Jos koskaan vielä kerrankin, niin vittu se ei tule ikinä! Mä oon mikään random homo! Mä oon herra ilmiö! Meillä on kaikki tosi hyvin. Olen puheenroolissa. Sun rööki. Tää on niin epäkorrektia ja tää on niin lapsellista. Tää on niin lapsellista. Siis mä oon sivistynyt ihminen. Mä oon tehnyt tätä Harry Potterin taikasauvaa tässä nyt vuoden putkeen tässä. Joka yö mä istun tässä näin, että tää tekee tällaista kumoitusloitsua, että jos tässä painaa tätä Z-nappia, niin tästä voi tuoda tämmösen valovärähdyksen. Ennäinen valovärähdys tapahtuu täytysti, kun tästä painaa. Ja jos tätä taikasauvaa nyt tekee vähän enemmän, niin mä saan siihen sellaista puun tekstuuria. Hevosmiesten Kilta. Parempaa kuin ranteiden auki viiltäminen.